Herramme tulee, Maranaatta, ja aika on lähellä. Ystävät, halleluja, kunnia Jumalalle. Mulla on tänään sanoma vieläkin eksytyksistä. Mä olen puhunut niitä muutaman kerran ja vielä puhun jotakin erään asian, joka tuossa on mieleeni laitettu, ja haluan sen jakaa sinulle, ystävä, joka olet täällä tänään kohtaamassa Herraa. Halleluja, kunnia Jumalalle. Lopun ajan eksytys. Mä aloitin sen todella lopun aikana tulee tällainen eksytyksen aika. Ja se on yksi tämmöinen lopun ajan ilmiö. Monenlaisia vääriä profeettoja, vääriä kristuksia nousee. Mutta eräs eksytys on myöskin väärä oppi, jota tuodaan Jumalan kansan keskelle. Jumalan sana sanoo, että Raamattu on ainoa oikea oppi, mihin me voimme turvautua. Ja tätä Raamatun sanomaa on vääritetty monella tavalla. Siitä on tullut silloin harhaoppi, eksytys. Ja valitettavasti monet on lähtenyt kulkemaan tällaisten eksytysten mukaan. Ja nyt mä tänään puhun eräästä eksytyksestä, joka on ollut ihan sieltä apostolisesta ajasta lähtien. Ja joka vaikuttaa siitä lähtien myöskin tällä hetkellä täällä Suomen maassa, joidenkin uskovissa. Mä en tiedä heidän uskostaan, mutta on ainakin joitakin henkilöitä, jotka ajattelevat asioista eri tavalla, mitä Raamattu sanoo. Ja mä otan täältä 1 Johanneksen kirja, 1. luku 8 ja 10. Täällä sanotaan näin. Jos sanomme, että meillä ei ole syntiä, niin me eksytämme itsemme. Huomattako, eksytämme itsemme. Ja totuus ei ole meissä. Eli me emme elä silloin totuudessa. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas. Jeesus on uskollinen ja vanhurskas. Niin, että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Jos sanomme, että me ole syntiä tehneet, niin me teemme hänet, siis Jeesuksen, valhettelijaksi, ja hänen sanansa ei ole meissä. Tämä väärä oppi on tällainen oppi, jossa sanotaan, että kun ihminen tulee uskoon, niin hänestä tulee täydellinen. Hän ei voi tehdä syntiä enää, eikä hän tee syntiä enää sen jälkeen, kun hän tulee oppiin. Ja täällä Vaasassakin on eräs henkilö, joka on kierrellyt eri seurakuntia ja opettanut ihmisiä, pyrkinyt opettamaan tätä oppia. Ja siinä on se vaara, että se ihminen itse ajan mittaan paatuu sen opin paaduttamana ja helposti sitten menettää jopa uskonsa siksi, että hän on lähtenyt tällaista vääränlaista oppia viemään eteenpäin. Ja tänään onkin aikomus puhua synnistä meidän uskovien kohdalla. Emme ole täysin vapaa siitä. Meistä on tullut vanhurskaita, kyllä, Jumalan kelpaavia. Ja me olemme meistä on tullut uusia luomuksia. Me olemme saaneet uuden identiteetin. Se on täydellinen, pyhä. Raamattu puhuu uudesta ihmisestä ja vanhasta ihmisestä. Valitettavasti se vanha tekee vielä vaikutusta meistä. Emme ole täysin vapaa siitä vanhasta. Ja siksi on tärkeää, että me ymmärrämme, mistä on kysymys. Täällä Pohjanmaalla oli sellainen mies, se oli 1900-luvun siinä jossain alkuvaiheessa. Hänen nimensä oli Axel Skogman.
Ja hän opetti tällaista oppia. Ja siinä tuli ihan liikehdintää sinne tänne Pohjanmaalle tämän opin seurauksena. Täydellisiä. Jumalan lapset on täydellisiä, ei minkäännäköisiä virheitä. Ja kerrotaan tällainen hauska juttu. Siellä oli niin paljon sitten, tuli nuoria miehiä ja naisia. Ja kun ei tilat riittäneet ja kokoussarja kesti, niin ne oli siellä sitten majoitettuna pieniin tiloihin ja joutuivat siinä sitten miehet ja naiset, tytöt ja pojat aivan rinnatusten nukkumaan yöllä. Ja kerrotaan sitten, että kun aamu tuli ja pojat keskusteli sitten keskenään, niin sanoivat, että ei me taideta ihan synnittömiä ollakaan. Näin siinä voi käydä tällaisen opin kohdalla. Valitettavasti nämä ihmiset, monet, ne ovat niin, tämä oppi vienyt heidät siihen. He ovat joutuneet tällaisen henkelliseen epärehellisyyteen. He ovat itse asiassa epärehellisiä, koska toisaalta he koko ajan näkevät, että he tekevät väärin. Ja sitten toisaalta he opettavat, että he ovat täydellisiä ja uskovat ovat täydellisiä. Ja siinä väkisin joutuu tällaisen henkelliseen epärehellisyyteen. Ei voi elää totuudessa ja pysyä totuudessa. Ja on tärkeää ymmärtää, mitä meillä on tapahtunut, kun me ollaan tultu uskoon. Mitä se tarkoittaa, kun meistä on tullut uusia luomuksia. Ja mä luen tässä Jumalan sanasta jotakin. Efesolaiskirja 4:22-24 sanoo, että teidän tulee panna pois vanha ihmisenne, jonka mukaan te ennen vaelsitte, ja joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne henkeltä, pukea päällenne uusi ihminen, joka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Kun meistä on tullut uusia luomuksia, niin Raamatun mukaan meistä käytetään nimitystä uusi ihminen, koska uudeksi hän teki kaikki. Ja se on mahtava asia. Se on tärkeää, että sä ymmärrät identiteetin. Sä et ole enää sitä vanhaa, vaan sä olet uusi ihminen, uusi luomus. Mutta valitettavasti on tärkeää, ja on tärkeää myöskin se, että sinä tiedät sen, että se vanha ihminen edelleen on siellä. Se vanha kelmi, joka meissä on, se tekee omaa tuhoavaa työtä, yrittää tehdä. Ja nyt on tärkeä asia hengelliselämässä, että tämä uusi ihminen alkaa pääsemään voitolle. Niin, että me niin helposti emme kompuroi, emme tee syntiä, emme lankea, kun se uusi saa hallita meidän elämässämme. Joku on niin hauskasti sanonutkin, että on niin kuin meissä kaksi koiraa, musta koira ja valkoinen koira. Ja kummalle annat ruokaa, niin se pääsee vahvistumaan. Jos sä annat sille uudelle koiralle ruokaa, annat Jumalan sanaan, pidät mielesi puhtaana, lyhyet tilivälit Jumalan kanssa, etsit koko sydämisesti Herraa, niin se valkoinen koira alkaa elämään niin hyvin ja se musta koira siellä ikään kuin semmoinen kitukasvuinen siellä ja yrittää väkisin pysyä henkissä. Mutta sitten on se toinen mahdollisuus. Vaikka sä olisit tullut uskoonkin, sä ruokit sitä mustaa koiraa. Ja mitä se tarkoittaa? Sä toimit niin kuin ennenkin maailmassa. Katselet kaiken näköisiä kuvia TV:stä ja harrastat niitä asioita, joita ennenkin harrastit maailmassa. Silloin sä ruokit sitä vanhaa koiraa. Ja se on hyvin vaarallinen tilanne. Se alkaa voimaan tavattoman hyvin. Meidän uskovat on eroitettu maailmasta. Raamattu sanoo, että vaikka me olemme maailmassa, emme ole maailmasta. Meitä on erotettu tästä maailmasta.
Sen takia Jumala haluaa, että sä alat elämään Jumalan sanan tekstin, Jumalan sanan mukaan ja alat vahvistamaan sitä uutta ihmistä, joka on tullut sinuun. Halleluja. Ja tämä musta koira, vanha ihminen, siitä käytetään nimitystä myöskin syntinen luonto, lihallinen luonto. Sellainen ihminen on lihallinen, tämä vanha ihminen. Jumala haluaa, että seurakunta kasvaa ulos siitä, että tämä uusi ihminen hallitsee, halleluja, sinun elämässäsi. Sulla on paljon helpompi silloin, vaikka siellä olet taistelussa, niin se uusi ihminen, se saa aikaan, että sinä voit hyvin. Raamattu on minun onneni olla Jumalaa lähellä, halleluja. Se on sinun onnesi, kunnia Jumalalle. Ja siihen tarvitaan sitten hengellinen kilvoitus. Ja tämä synnittömyysoppi, se vie meidät tekopyhyyteen. Sillä ei ole yhtään mitään. Tekopyhyys on sitä, että ihminen teeskentelee uskoansa. Se on täydellistä farisealaisuutta. Ja silloin ihminen on hyvin vaarallisilla vesillä. Millä tavalla me kilvoitellaan? Ensinnäkin Jumalan sana sanoo Roomalaiskirja 3:23-24, sillä kaikki ovat syntiä tehneet ja ovat Jumalan kirkkautta vaille ja saavat lahjaksi vanhurskauden hänen armostaan sen lunastuksen kautta, joka on Kristuksessa Jeesuksessa. Hän on päästänyt meidät synneistämme verellään. Tässä on ensimmäinen asia. Oivaltaa se, että kaikki ovat syntiä tehneet. Myöskin uskovat. Ja kaikki ovat tilanteessa, että tarvitsevat syntien anteeksi saamista. Ja ensimmäinen asia onkin, että sinä pidät lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Jos tulee syntiä sinun elämääsi, mene heti sinne alttarillesi tunnustamaan syntisi. Ja se on hyvin tärkeä asia. Se ei ole näin, että sitä jätetään vaan sinne sydämeen ja sitten ihminen alkaa pikkuhiljaa paatumaan. Ensimmäinen asia aina puhdistautua Jeesuksen Kristuksen verestä. Ajatelkaapa, mikä hinta on sinusta maksettu. Jeesus meni ristille sinun syntiesi vuoksi. Ja hänen verensä kautta meillä on syntien anteeksi saaminen. Joka kerta kun sinä lankeat, sä vetoat Jeesuksen vereen. Jeesus on maksanut sinut syntisi. Ja taivaan Isä, hän näkee meidät täysin puhtaina. Koska Raamattu sanoo tuossa, että me olemme tehneet me olemme saaneet lahjavanhurskauden. Vanhurskaus tarkoittaa Jumalalle kelpaavaa. Se on täysin Jumalalle kelpaavaa. Miksi? Siksi, että Jeesus on välimies. Hän on kantanut sinun syntisi Golgatan ristulla. Jeesuksen veri puhuu Isälle siitä, että sinä olet vapaa. Yksi kärsi kaikkien puolesta. Siksi, että me vapauduttaisiin synnistä ja synnin palkasta, kuolemasta, iankaikkisesta kadotuksesta. Sinun ja minun lunastamiseen ei riitä mitkään muu kuin Jeesuksen veri. Ei mitkään maailman omaisuudet, ei kukaan muu ihminen ei voi lunastaa meitä. Jeesuksen veri, se on ainoa. Miksi näin? Tuo veri on puhdas veri. Jeesuksella ei ollut synnin geeniä. Pyhä henki verhosi Jeesuksen. Ja hänellä ei ollut synnin geeniä siinä veressä, niin kuin meillä kaikilla ihmisillä on. Ja vain synnitön voi lunastaa meidän syntiset. Halleluja. Jeesuksen veri, joka oli puhdas veri, se riittää. Halleluja. Meidät, jotka olemme monella tavalla synnin saastuttamia lihan puolelta. Kunnia Jumalalle. Ja kun me menemme siihen
tilanteeseen, että mitä synti sitten on ja mikä on syntiä. Sä varmasti yllätyt, kun mä sanon, että sulle voi tulla mieleen joku vaikka varastaminen, taikka murhaaminen, taikka haureuden synnit tai jotain tällaista. Epäusko. Se on suurin synti. Ja sen takia Efesolaiskirja 3:12 sanoo, katsokaa veljet, ettei vaan kenellekään teistä ole paha ja epäuskoinen sydän, niin että hän luopuu elävästä Jumalasta. Epäusko on sellainen, että se voi viedä ihmisen siihen tilanteeseen. Ihminen luopuu elävästä uskosta. Ja todistukseksi siihen Jumalan sana sanoo vielä sitten Hebrealaiskirja 19 Israelin kansasta, että epäuskonsa tähden he eivät voineet päästä siihen luvattuun maahan. Epäuskon tähden koko Israelin kansa kuoli sinne erämaahan. Vain Kaaleb ja Joosua pääsivät luvattuun maahan. Epäusko oli se asia. He eivät uskoneet Jumalan sanaan. Ja epäusko tekee sen, että ihminen aina ajattelee, että eihän se nyt niin tarkka ole. Ei nyt kaikissa tarvitse tämän sanan mukaan mennä. Silloin sinä et usko, että Jumala on pyhä. Ja se, mitä hän sanoo, on niin ja aamen. Ei siitä pidä tinkiä. Älä tee kauppaa Jumalan kanssa. Ja jos sinä lankeat, niin kuin me kaikki lankeamme välillä, puhdistaudu Jumalan kasvojen edessä. Raamattu sanoo niin hienosti sen sanakun kirjasta, 7 vanhurskas lanki, 7, mutta nousee jälleen. Nousee jälleen. Halleluja. Ja jos me menemme rehellisesti katsomaan itseämme, niin kyllä me joudumme sanomaan, että monta kuprua on tullut meidän itse kunkin elämään. Eikö näin ole? Ja kuka meistä voi sanoa, että me ollaan täydellisiä, jos me ollaan vähänkin rehellisiä itsellemme. Mitä muukaan sitten, muu asia tulee, tuo sana synti, se on kreikankielinen sana, ja se on sellainen sana kuin hamartia. Ja se tarkoittaa ampua ohi maalin. Ampua ohi maalin. Se on kreikankielinen sana synnistä. Ohi maali. Mikä on meidän maalimme? Me tähtäämme maaliin. Niin kuin poliitikko sanoo, että ei saatu asiaa maaliin. Mutta me uskovia tulee saada maaliin. Se tarkoittaa Jumalan sanan se maali. Se on se, että me osumme siihen. Elämme tuon Jumalan sanan mukaan. Halleluja. Ja niin me pääsemme maaliin. Halleluja. Loppuun asti on kilvoittelua, ystävät. Loppuun asti. Kunnes sitten Jumala vie meidät kirkkauteen. Toisaalta heikoinkin Jumala voimainen viemään. Ei ole kysymys, kuinka hyvin sinä onnistut, vaan miten sinä kuljet parannuksen tiellä. Raamattu kertoo, Jeesus itse kertoo 2 miehestä. Toinen oli fariseus, joka niitä omia tekoja luetteli. Kuinka hän niin hienosti elää, hän paastoa 2 viikossa ja hän noudattaa sitä ja sitä. Hän toi näitä asioita. Ja yritti selvittää, kuinka pyhä hän on. Sitten siellä oli toinen, joka rukoili publikaan. Ole minulle syntisellä armolla. Jeesus sanoi, että tämä meni vanhurskaampana kotiin. Ole minulle syntisellä armollinen. Hän ymmärsi, että hän tarvitsee Jumalan armoa. Päivittäin, hetkittäin, halleluja, kunnia Jumalalle. Tässä on muutamia asioita. 1 Johannes 5:17 sanoo, kaikki vääryys on syntiä. Se me tiedetään luonnostaan. Kaikki vääryys on syntiä. Sitten Roomalaiskirja 14:23 sanoo, että mikä ei ole uskosta, on syntiä. Tässä me alamme joutumaan siihen tilanteeseen, että jos me ollaan vähänkin rehellisiä, niin ei me olla läheskään täydellisiä. Kaikki, mikä ei tapahdu uskosta, on syntiä.
Nimittäin se perustui syömiseen ja juomiseen siellä, varsinkin syömiseen. Siellä oli ihmisiä, jotka olivat vahvoja uskossaan ja söivät sellaista lihaa, joka oli epäjumalille uhrattua. He ymmärsivät, että ei siinä lihassa ollut mitään sellaista saastuttavaa, jos se oli muuten tuoretta lihaa. Ja sitten oli toinen joukko, kun sitä oli käytetty epäjumalan palveluksessa, niin eivät syöneet sitä lihaa sen takia. Ja itse asiassa tämä jälkimmäinen ihminen, jos se sitten alkoi syömään sitä kuitenkin, niin sen oma tunto alkoi kolkuttamaan sitä ihmistä. Ja se menetti sitä henkistä vapautta. Kun taas vahvana uskossa oleva voi syödä ihan sitä ja tiedä, että tuo ei millään tavalla saastuta minua, koska Jumala on minut puhdistanut, että minä olen Kristuksen veren suojassa. Siinä lihassa ei ole mitään sellaista, mikä saastuttaisi. Mutta sitten Paavali opettaa myöskin siitä, että meidän vahvojen tulee kantaa heikkojen vajavaisuuksia. Ja jos on ihmisiä, joissa hän on, ja on ihmisiä, joiden omatunto kolkuttaa tai lihan syömisestä, niin Paavali sanoo, minä koskaan syö lihaa. Sen siksi, että rakkauden laki tulee siihen mukaan. Hän rakasti näitä ihmisiä eikä halunnut heidän omatuntoansa loukata. Tämä oli tämän opetus siitä, että kaikki mikä ei tapahdu uskosta on syntiä. Älä tee sellaista, mitä sinun omatuntosi kolkuttaa. Silloin se tulee helposti synniksi sinun elämääsi. Sitten kaikki himot, jotka ovat siinä vanhassa ihmisessä, ovat syntiä. Se vanha luonto, siinä on monennäköisiä himoja meillä. Sekin pitää, koska meidän lihamme, tämä vanha ihminen, se on täysin turmeltunut. Jos sinä vähänkin olet pyhänkin valossa saanut katsella sitä, sä huomaat, kuinka turmeltunut ihminen sinä olet. Mitä lähemmänä ihminen Jumalaa, sen selvemmin hän näkee oman turmeltuneisuutensa. On sitten taas ihmisiä, joilla on kaukainen suhde tai ei ole ollenkaan uskossa. Ne ei välttämättä edes näe, että he ovat henkisesti, moraalisesti turmeltuneita. Joskus kun rukouspalveluun tulee ihmisiä, siellä voi olla joku arska, joka ei tee täyttä parannusta, mutta tulee kuitenkin rukoiltavaksi. Ja sen mä sanoo, että ei mulla ole mitään suuria rikkomuksia, jotain tuollaista pientä on sieltä löytyy. Heidän oma tuntonsa ei ole herännyt ja he eivät näe syntisyyttänsä, jonka pyhä henki näyttää. Älkö kukaan kiusauksessa ollessaan sanoko, Jumala minua kiusaa, sillä Jumala ei ole pahan kiusattavaksi, eikä hän ketään kiusaa, vaan jokaista kiusaa hänen oma himonsa, joka häntä vetää ja houkuttelee. Kun sitten himo on tullut raskaaksi, synnyttää se synnin, mutta kun synti on täytetty, synnyttää se kuoleman. Joskus sieluvihollinen saa vähän turhiakin syytteitä. Se kyllä myöskin houkuttelee meitä. Mutta hyvin usein on kysymys meidän omasta lihastamme. Siellä on kaiken näköisiä himoja. Ja ne kiusaa meitä. Ja on tärkeä asia, että me emme anna peräksi näille lihan himoille, vaan teemme parannusta. Koska se houkuttelee meitä. Ja sitten kun himo on tullut raskaaksi, jos me annetaan periksi tälle himolle, mikä tahansa se on, niin synnyttää synnin meidän elämässämme. Ja me lankeamme. Ei himot, kiusaukset ole vielä syntiä, mutta se on syntiä, että me lähdemme mukaan siihen, tätä meidän himomme houkuttelee. Ja kun sitten tämä synti tulee raskaaksi, niin kuin tässä sanotaan, kun synti on täytetty, eli me suostumme siihen himoon, emme tee parannusta elämässämme ja alamme jatkaamme sitä himossa elämistä. Mitä sitten tapahtuu? Synnyttää se kuoleman. Ja tämä kuolema tässä tarkoittaa henkilöistä kuolemaa. Ihminen menettää uskonsa, pyhän henken, kaiken se, että hän ei tee parannusta sitä himosta, vaan hän alkoi, ehkä tämä on pitkä prosessi, voi olla, että se on vuosien juttukin. Hän vaan elää siinä himossa, ei enää halua tehdä parannusta. Silloin tapahtuu tämä henkilöinen kuolema tämän ihmisen elämässä.
Ja tässä oli joitakin asioita. Nyt on tärkeä asia, että me emme suhtaudu kevyesti syntiin. On tärkeää tietää, että Jumala vihaa syntiä. Hän rakastaa syntistä kaikkia noita maailman ihmisiä, jotka tekevät syntiä, mutta Jumala vihaa sitä syntiä, mitä he tekevät. Ja vaikka me olemme uusia luomuksia, meillä on uusi identiteetti, me olemme uusia ihmisiä, niin Jumala vihaa myös meissä vielä sitä syntiä, mikä meissä yrittää vaikuttaa meidän elämässämme. Ja on tärkeä asia, että siksikin me taistelemme, että me emme syntiä tee. Ja meidän itse tulee oppia vihaamaan syntiä ennen kaikkea omassa elämässämme. Usein me nähdään sen toisen ihmisen, se pieni hiukkanenkin, ja syytämme, se teki sitä ja sitä, ja se on niin suuri syntinen ja niin edelleen. On tärkeää, että me näemme omassa elämässämme sen, mitä tekoa me olimme, ja opimme vihaamaan sitä syntiä oikein niin, että se oksettaa oikein. Onko teillä jollain maatalo? Siellä oli sellaiset ulkovessat, ja siitä kun nosti kannen ja katsoi sinne, niin kyllä se ihan melkein rupesi oksettamaan. Ja tästä on kysymys, kun on kysymys suhtautumisesta syntiin, että meillä on sellainen vastenmielinen olo siihen. Me emme halua millään tavalla hyväksyä sitä elämässämme. Sen takia on hyvä nähdä, mitä Raamattu puhuu niitä, jotka taistelee. Ajatelkaapa apostoli Paavalia, joka Jumala ei ottanut voimallisesti käyttöön. Hänkin koki tätä samaa taistelua omassa elämässään suhteessa syntiin. Sitä Paavali sanoo Roomalaiskirjan 7. luvussa, sitä hyvää mitä minä tahdon, minä en tee. Ja sitä pahaa mitä en tahdo, sitä minä teen. Ja hän oli aivan kauhistunut, kun hän näki, että synti riippuu minussa kiinni. Ja sitten hän on minä viheliäinen ihminen. Kuka pelastaa minut tästä synnin ja kuoleman ruumiista? Hän meni aivan epätoivoiseksi. Hän näki, että hänellä ei ole voimaa vastustaa syntiä. Sitten hän oivalsi tuon sana, joka on monia auttanut Kristuksen kautta. Katso Kristukseen. Halleluja. Hän antaa voiman olla ja elää synnistä vapaana. Halleluja. Katso Kristukseen. Kunnia Jumalalle. Silloin kun mä tulin uskoon, niin mä joitakin asioita ymmärsin väärin. Ja eräs asia oli sellainen, koska mulla on myös sellainen fanattinen luonne ollut ja varmasti tällainen perusluonne vieläkin voi olla jotakin siitä. Niin kun mä tulin uskoon, sitten mä katsoisin mikä on syntiä, niin sitten mä päätin siinä, että ja minä en sitten enää koskaan tee syntiä. Minä en tee enää syntiä. Tiedättekö miten siinä kävi? Pikkupoika kompuroi heti siinä. Ja ymmärsi, mulla ei ole voimaa vastustaa syntiä. Minä tarvitsen Jumalan voiman. Ainoa mikä Jumala vaatii minulta, tunnustaa syntinsä. Tunnustaa, että minulla on syntiä ja rikkomusta omassa elämässäni. Se on mitä Jumala vaatii meiltä. Sen jälkeen hän pyytää sitä, että sen jälkeen, kun me olemme tehneet parannuksen, me voimme todella, mitä me voimme? Olla vapaita katsomalla Kristukseen. Hän vapauttaa meidät, kunnia Jumalalle. Ja sen takia Raamattu sanoo, taistelu on kovaa. Oletteko verille asti tehnyt vastarintaa synnille? Verille asti, se on sellainen nyrkkeilytermi. Verille asti. Joskus se on tiukkaa. Ne samat helmasynnit tulee sieltä uudelleen ja uudelleen. Meidän uskovikin kohdalla. Mä sanon yhden hyvän sanan sulle. Kun sinä taistelet Herran avulla, sinä pääset vapaaksi. Sinä pääset vapaaksi. Kaikista helmasynneistä, kaikista heikkouksistasi,
mikä sinä on. Toinen toisensa jälkeen Jumala vapauttaa sinut. Tätäkin Roomalaiskirja 8 sanoo, nämä olen siunannut paljon. Sillä jos te lihan mukaan elätte, pitää tehdä kuolemana. Taas puhutaan ensin tästä lihasta, tästä vanhasta ihmisestä. Mutta jos te henkellä kuoletatte ruumiin teot, niin saatte elää. Halleluja. Henkellä kuoletatte. Mitä sun pitää tehdä? Sun pitää rukoilla. Pyhä henki, tule ja auta minua. Pyhä henki, auta minua. Pyhä henki, ota jälleen hallita valta minusta. Halleluja. Ja sä tunnustat heikkoutesi. Puhdistanut synnistä. Pyhä henki tulee ottaa hallita vallat sinun elämässäsi. Uudelleen ja uudelleen. Ja pikkuhiljaa se helmasynti, se alkaa sinusta hellittämään otteensa. Sä huomaat, että se ei enää tule sillä tavalla, mitä ennen. Harvemmin ja harvemmin se koskettaa sinua, se vanha. Sä taistelet Herran avulla, katsomalla häneen. Jos me katsotaan niitä olosuhteita, mitkä aiheuttaa meille syntiä ja sitä omaa vihaa itsessämme, niin me emme pääse eteenpäin. Muistatteko Pietarin siellä myrskyssä? Pietari ihan oikeasti käveli siellä vetten päällä. Kun hän katsoi Jeesuksen, hän pysyi siellä vetten päällä. Sitten kun hän alkoi katsomaan niitä myrskyjä, aaltoja, sitä pahuutta, silloin hän alkoi vajumaan. Älä katso sitä omaa kurjuuttasi, kun sinä olet tunnustanut syntisi, ja älä sen jälkeen enää rypeä siinä. Se on suuri virhe, että me ryvetään edelleen, vaan me ollaan tunnustettu syntimme. Vaan sitten me saamme katsoa Kristukseen, halleluja, pyytää jälleen Pyhä Henki, vahvista minua, täytä minut Jumalan voimalla. Sitten, mikä auttaa meitä? Se auttaa meitä, kun me tiedämme, että synti aina vahinkoittaa ihmistä. Synti vahinkoittaa myös uskovaa, jos me annamme sille periksi, tavalla tai toisella. Ja eräs asia on katkeruus. Se on uskovien synti oikein. Se on asia, että me emme suostu antamaan anteeksi jollekin ihmiselle. Ja kun tämä vaikuttaa meidän elämässämme, siinä on vaara jopa, että me sairastumme. Tiedättekö, tutkimustulosten mukaan yli 70% ihmisten sairauksista ovat niin sanottuja psykosomaattisia. Meidän psyykkeemme, katkeruus on ihan niitä kärkipäässä olevia asioita. Jos me ei päästä eroon siitä, niin on vaara, että me alamme sairastumaan. Sen takia olen joskus kertonut siellä Turun Varissuolla, siellä oli uskova lääkäri, helluntalainen lääkäri ja eräs uskomaton vielä kaiken lisäksi. Rouva kertoi sitten mun uskovalle veljelle, kaverille, että hän kävi sen lääkärin tutkimuksessa ja kyllä oli sitten mukava lääkäri. Ja sitten sen jälkeen hän kertoi sen tapahtuman. Ensimmäisenä kun hän meni sinne tutkimukseen, niin hän sanoi, lääkäri kysyi, että onko katkeruutta? Joo, hän sanoi. Sen jälkeen sitten se tutki oikein hyvin hänet ja sitten vielä lopuksi lääkäri sanoi, saisinko mä siunata teidät vielä tässä sitten? Ja tuo uskomaton ihminen koki sen todella hyvänä ja positiivisena. Lääkäri, joka oli paljon tehnyt potilastyötä, ymmärsi, että katkeruus voi olla asia, joka vaikeuttaa ja vaikuttaa ihmisessä, jopa sairauttaa joillakin alueilla. Siksi Raamattu sanoo näin, pitäkää huolta, ettei kukaan jää osattomaksi Jumalan armosta, ettei mikään katkeruuden juuri pääse kasvamaan ja tekemään häiriötä, ja monet sen kautta tulee saastutetuksi. Hebrealaiskirja 12 ja 15. Katkeruuden juuri on vaara, että me jäämme osattomaksi Jumalan armosta. Mitä sä ajattelet, että jos sä jäät osattomaksi Jumalan armosta, mikä tilanne silloin on sinun kohdallasi?
No se voidaan ajatella monella tavalla. Minä olen ajatellut näin, että jos armo ei enää, Jumala ei enää armahda, niin me jäämme sivuun uskosta. Luovumme. Luopumus tapahtuu tällä tavalla. Se on todella vaarallinen tilanne. Me tarvitaan jatkuvasti armoa. Ja sen takia Isämeidän rukouksessa, joka on tarkoitettu jokapäiväiseksi, joka on uskovien rukous. Kuinka moni rukoilee Isämeidän rukoukset? Amen. Se on hyvä rukous. Ja siellä Isämeidän rukouksessa on maininta. Anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin annamme anteeksi niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Joka päivä. Joka päivä anna meille meidän syntimme anteeksi. Ja sitten mekin, niin kuin mekin annamme anteeksi, ne kuuluu yhteen. Niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Halleluja. Kunnia Jumalalle. Ja näin se auttaa myöskin, kun meillä on puhdas mieli, olemme synnistä vapaita. Se auttaa niitä, että me voimme paremmin kaikella tavalla. Tietenkin sairaus voi johtua monesta muusta asiasta. Ja siinä ei välttämättä ole synnistä kysymys. Ettei kenelläkään sellaista ajatusta, että olisi vain synti, joka aiheuttaa sairautta. Sitten vielä lopuksi otan tuon ihanan sanan. Ja otan sen roomalaiskirja 5.20. Mutta laki tuli väliin, että rikkomus suureksi tulisi. Mutta missä synti on suureksi tullut, siinä armo on ylenpalttiseksi. Tämä on niin ihana jae. Siinä armo on ylenpalttiseksi, missä synti on suureksi tullut. Halleluja. Ylenpalttinen armo. Ja monet saavat ryövärin armon lopulta. Tunnustavat, minä olen suuri syntinen. Jeesus, jos sinä olet olemassa, pelasta minut. Ja tuo sanan paikka tulee tämän ihmisen osaksi. Missä synti on suureksi tullut, siinä armo on ylenpalttiseksi. Ja tuo ihminen pelastuu. Joskus viime metreillä. Vesa Loiri oli sairas vuoteella, teki kuolemaa. Sairasti kuolintaution siellä. Piispa Laajasalo sai sydämelleen käydä katsomassa Vesa Loiria. Piispa Laajasalo oli saanut Raamatun paikan vietäväksi Vesalle. Ja hän sanoi, siinä missä synti on suureksi tullut, siinä armo on ylenpalttiseksi. Vesa-Matti Loiri sanoi, sano se vielä uudelleen. Missä synti on suureksi tullut, siinä armo on ylenpalttiseksi. Sano se kerran vielä. Missä synti on suureksi tullut, siinä armo on ylenpalttiseksi. Emme koskaan tiedä. Jotkut pelastuvat viime metreillä, tunnustaen suuret syntinsä, antamalla elämänsä Jeesukselle. Toiset taas farisealaiset, jotka ovat kilvoitelleet oman tahdon teitä, kulkeneet ja pitäneet itseänsä niin hyvänä kristittynä. Voi olla vaara, että tällaisia ihmisiä, jotka eivät ehkä pääsekään enää kirkkauteen. Jumala sen tietää. Niin alhaalla kenkään ei kulje, että siellä Jeesus olisi. Vaan Jeesus pelastaa syntisen ihmisen. Ja tiedättekö, ei ole kysymys yhtään siitä, kuinka hyvin me olemme onnistuneet täällä. Niin sanottu siivosyntinen ihminen, jolla ei ole mitään suurempia syntejä ollut elämässä. Kun Pyhän Henken valo osuu häneen, hän tuntee itsensä suureksi syntiseksi. Niin oli profeetta Jesajan kutsu. Tuo profeetta Jesaja, joka oli kuninkaallista sukua, hän oli hovisaarnaaja ja inhimillisesti varmasti yksi hienompia miehiä. Jesaja 6 kertoo, kun minä näin Herran
korkealla ja ylhäisellä valtaistuimella. Halleluja. Ja tuo Herran kosketus, joka tuli hänen elämäänsä, muutti niin perinpohjin. Hänestä tuli yksi voimakkaimpia profeettoja, jotka ovat profetoineet tämän ajan, jossa me elämme, Kristuksen tulemuksen ja monet asiat. Ja kun tuo Jumalan valo koskettaa tätä miestä, hän tulee suureksi syntiseksi. Hän huutaa, voi minua, minä hukun. Mitkä synnit hänelle tulee mieleen? Minulla on saastaiset huulet. Ja minä seison kansan keskellä, jolla on saastaiset huulet. Sillä minun silmäni ovat nähneet Herran Sebaotin. Kielen synnit tulivat hänelle mielen siinä. Ja siinä tämä hieno mies suurena syntisenä tekee parannuksen. Sieltä ottaa eräs seraffi, korkean arvoinen enkeli, vihreillä kekäinen, koskettaa Jesajan huulia ja sanoo, sinun syntisi on sovitettu, sinun velkasi on maksettu. Halleluja. Ne on ihanempia sanoja, kun saa kuulla. Minä ainakin olen kokenut sen. On ihanempia sanoja se, että saa kokea, että Herra sanoo, sinun syntisi on annettu anteeksi. Halleluja. Sinun velkasi on maksettu. Kunnia Jumalalle. Kunnia Jumalalle. Halleluja. Tämän halusin jättää seurakunnalle kilvoitukseksi meille jokaiselle, minulle itselleni ja teille, jotka täällä olette tänään. Kilvoitellaan Kristustiellä. Uskalletaan tunnustaa, että syntimme pitää lyhyet tilivälit Jumalan kanssa. Halleluja. Kaikki me kompuroimme välillä, mutta Jumalan armosta on kylliksi meille siitä riittävästi. Ja se kantaa perille asti jokaisen, joka tarttuu siihen armoon kiinni. Halleluja. Halleluja. Taivaan mies.